Moikka! Kuka vain kuntoon on 10 viikon treeni- ja ravinto-ohjelma, joka soveltuu kelle tahansa. Eli mun nimi on Emmi Juhala, personal traineri ja Suomen mestari bikini fitnessissä. Ja mä oon työssäni huomannut paljon sitä, että yksi iso syy, miksi tuloksia ei ehkä salilla niinkään saada, on se, että ei ole syystä tai toisesta mitään selkeää ohjelmaa sinne salille ja ravinnon kanssa ei mene ihan niin kuin pitäisi. Joten nyt kellä tahansa on mahdollisuus hankkia tää. Ja sun lähtötaso voi olla, sä voit olla aloittelija, sä voit olla jo kokeneempi treenaaja, joka haluaa parempaan iskuun tai painon pudottaja kenties. Tai myöskin lihasmassa hankkia. Joten kaikkiin näihin vaihtoehtoihin löytyy ohjeistus, miten sä lähdet toteuttamaan tätä ohjelmaa valitsemallasi polulla. Ja ohjeet löytyy myös aerobiseen treeniin. Eri vaihtoehdoissa on hieman erilaista. Voi olla joissain toiminnallisempaa, joissain ehkä hieman niin sanotusti helpompaa vaihtoehtoa. Ja salitreeniohjelmissa löytyy vaihtoehtoja myös liikkeille. Haastavammille liikkeille on aina helpompi vaihtoehto, mistä valita. Ja ruokavalioon sulla on valittavana 3 eri kalorimäärästä vaihtoehto. 1500, 2000 ja 2500 kaloria on siellä vaihtoehtoina. Ja näihin löytyy ohjeistus, mikä auttaa sua valitsemaan, mistä lähdet liikkeelle. Ja ohjeistusta myös siihen, miten kenties lähdet vaihtaa ja muuttaa sitä tämän matkan edetessä sama treeniohjelmien kanssa. Joten kellä vaan on nyt hyvä mahdollisuus hankkia itsellensä oikeasti toimivat setit sinne salille ja ruokavalioon. Eli tähän edulliseen hyvää hintaa kuuluu sulla treeniohjelmat salille, ravinto-ohjelma, ohjeistukset, miten valita, miten lähdet muokkaan ja miten toteutat näitä. Ja lähdet tähän mukaan 10 viikon ohjelmaan, teet hyvin hommia, niin oot varmasti paremmassa kunnossa 10 viikon päästä.